Akvaariokasvit. Yhteistyössä Akvaariokeskus, huippulaatuisten akvaariokasvien ostopaikka. Kääpiö melalehti on helppohoitoinen Sri Lankalta kotoisin oleva vehkakasvi. Melko hidaskasvuinen kääpiö melalehti soveltuu erinomaisesti pienen kokonsa johdosta akvaarion etualalle ryhmäksi istutettuna kukin taimi erikseen. Vähitellen se muodostaa tiheän, rönsyilevän kasvuston ja viihtyy hyvin ravinnepitoisessa hiekka- tai sorapohjassa. Kääpiö melalehti on vaatimaton kestävä laji, joka sopeutuu hitaasti uuteen ympäristöön, mutta kasvaa sen jälkeen ongelmitta. Kasvi viihtyy hämärässä ja soveltuu mainiosti aloittelijalle. Istutusta varten kannattaa hankkia kerralla muutama potti taimia. Lisää tietoa kääpiö melalehdestä sekä kaikkien akvaariokasvien hoidosta löydät Markku Varjon kirjasta Akvaariokasvit. Parhaat neuvot ja kasvit Akvaariokeskuksesta ja lisää lemmikkiaiheisia videoita osoitteessa lemmikkimedia.fi.